Tiesitkö, että taloyhtiö voi vaikuttaa asuntosi arvoon todella paljon? Tässä 3 asiaa taloyhtiössä, jotka usein nostavat asuntojen arvoa. Ensimmäinen on suunnitelmalliset remontit. Kun taloyhtiö huolehtii kiinteistöstä ja remontit tehdään ajoissa, ostajien riski pienenee. Toinen on selkeä talous. Taloyhtiö, jossa talous on kunnossa ja kulut ovat hallinnassa, näyttää ostajille luotettavalta. Kolmas on toimiva yhteistyö hallituksen ja isännöinnin välillä. Kun päätökset tehdään suunnitelmallisesti, taloyhtiö kehittyy pitkällä aikavälillä paremmin. Usein juuri tällaisissa taloyhtiöissä taustalla on toimiva isännöinti. Esimerkiksi isännöintiyhtymässä me uskomme, että taloyhtiötä pitää johtaa pitkäjänteisesti, koska se näkyy lopulta asuntojen arvossa.